No niin, tervehdys. Ja sitten jatketaan. Eli jos aloitit tästä, niin me ollaan lääketieteen valintakoeanalyysissä valmiuskasvuksen laatimassa. Ja mä oon Haikosen Pirjo. Ja tää on nyt jo tää kakkososa tästä analyysistä. Eli ykkösosa löytyy siitä jostain varmaan edelliseltä kuvakkeelta tai videosta. Eli ykkösosassa käsittelin ylipäätään, mitä tehtäviä oli ja mitä kysyttiin, ja sitten ne monivalinnat sekä sitten avoimet tehtävät 14 ja 15. Ja sitten tässä kakkososassa niin käsitellään tehtävässä 16, 17, 18 ja 19, eli loppupään fysiikan tehtävät kokeesta. Noin, hyvä. Hyvä, hyvä. No niin, eli olemme sitten tehtävässä 16. Tehtävä liittyy fotometriaan, eli valastukseen liittyviin suureisiin tämä A-kohta. Se on toki sellainen, että lukiokirjoissa on niitä vähän niukalti ja ehkä siellä koulussa itsessään lukiossa niitä ei välttämättä hirveästi ehditä käsittelemään. Eli kun kursseissa on aika paljon asiaa, niin nämä on ehkä selvästi sellaisia, mitkä jää sitten vähän ehkä vähemmälle huomiolle tuolta. Mutta meillä on soveltavia tehtäviä ollut näistä. Ja niin, että se ei ihan hirveästi tarvinnut tietää, mutta kumminkin just tavallaan se valaistusvoimakkuuden ja valovirran välinen kaava. Se tästä tarvittiin tähän tehtävään. Toki se löytyi suoraan tuot kaavakokoelmastakin, mutta et sit se, että jos symbolit on ja saattaa olla, että ei ole tuttuja, niin silloin menee vähän ehkä arvaukseksi, että mitä kaavaa tässä käytetään. No katsotaan. Eli täällä oli valonlähde pistemäinen katossa kiinni ja kaikki valo antaa sinne sitten puoliavaruuteen alaspäin. Ja tämän lampun valossa on leikkaus ja etäisyys sitten siitä lampusta 2,5 metriä. Kysytään lampun valovirtaa. Eli tässä tuli jo se, että apua valovirta, mikä sen yksikkö oli, mikä sen symboli on, mitä nämä oli. Niin valovirta, tämä on luumeneena, LM, luumen yksikkö. Ja symboli on sitten tämä iso fi täällä kaavastossa. Ja tätä kysytään, kun tarvitaan 9 ja 10 neliön luksin valaistusvoimakkuus. Yleensä nuo valaistusvoimakkuudet lukseina, se on ehkä vähän tutumpi suure sinällänsä. Ja suuren symboli on se iso E tuolta. Hyvä. Ja mitään takaisin heijastumisia sun muita ei oteta. Eli vaan pistemäinen valo lähde sinne puoli avaruuteen niin sanotusti heijasta. Ja kaava tosiaan tämän näköinen löytyy kaavakokoelmistakin. Ja sitten jos jotain fotometrian suureita on siellä lukiokirjoissa, niin melkein tämä on se. Voi olla jopa ainoa kaava, mitä fotometrian kohdalla niissä esitetään. Lisäksi tämä on ihan ekstra, mitä mä oon tuonne kirjoittanut tämän tehtävän ulkopuolelta. Mutta kaavakokoelmissa löytyy myös toinen näihin fotometrian valaistukseen liittyvien suureiden kaava. Eli tämä valovoiman iin kaava. Se on tämä valovirta ja mihin suuntaan toi säteilee. Valovoima yksikkönä kandela, se on ehkä tuttu jo sieltä, kun on ihan niitä perussuureita ja niiden yksiköitä ihan fysiikan alussa sitten luettu. Hyvä. Mutta se oli ekstra, me tarvittu sitä, me tarvitaan nyt vaan suoraan tämä. Eli silloin toi valovirta, iso fi, valaistusvoimakkuus kertaa pinta-ala. Ja nyt se pinta-ala tuossa on se, että nyt se kaikki valovirta lähtee tosiaan, niin kuin sanoinkin jo, sinne puoli avaruut, eli puolet pallon pinta-alasta. Eli pallon pinta-ala 4 pi/r² ja siitä puolikas, eli sitten 2 pi/r² tonne. Hyvä. Ja säde tuolla 2,5 cm, niin kuin täällä on annettukin, kyllä. Ja piille 3,14 vaklikiarvoksi. Hyvä. Yksikötarkastelu tässä nyt ei sinänsä juuri tule, että on nyt määritelty, että luksi ja sitten tämä 4 metriä, niin siitä tulee tuo LM eli luumeen. Eli siinä oli vähän lisäksi vielä muistaa tämä yksikkö sinne. Noin. Eli 343 luumenia ja sitten ehkä fiksumpaa vähän siirtää pilkku, eli 3,56 luumenta olisi tuossa tuo vastaus. Hyvä. 3 pistettä. Ja tämä on oikeastaan vähän semmoinen 3 pistettä, että ne, jotka oli tämän kaavan käynyt läpi, harjoitellut, laskenut meidän soveltavat tehtävät, sitä kautta se oli tuttu, niin siinä mielessä ihan helppoa, mutta jos oli täysin ulapalla näistä, ettei ollut ihan niin tarkkaan niitä lukiokirjoja lukenut, niin sitten tietysti hyppäs suoraan sinne B-kohtaan. Mutta toki tämä on siinä mielessä kiva, että nyt A-kohan väärä vastaus, tai jos ei se mennyt ihan putkeen, niin tästä B-kohdasta pääsi taas niin kuin puhtaat pöydät alkamaan. Eli jotkut tehtävät tietysti on niitä, että
A-kohan vastaus tarvitaan B-kohassa, se tarvitaan C-kohassa, se jatkuu näin. Mutta nyt nämä nyt oli siinä mielessä sama aihepiiri, mutta erilliset tehtävät. Sitten B-kohta vaikuttaa, että täällä on linssiyhtälö, tai siis siellä on linssi, kuperalinssi, vaikuttaa ehkä silleen linssiyhtälön laskemiselta. Mutta loppujen lopuksi tämä tehtävä oli suurimmalta osin mun mielestä, mun näkökulmasta ainakin, sellainen päättelytehtävä. Ja tässä pääsi päättelemällä kyllä. Se on siinä, että erittäin hyvän kuvan kun piirsi, niin se auttoi tässä tosi paljon. Katsotaan. Eli koska tämmöinen valolähde, että siellä on vaan lamppu katossa eikä mitään varjostimia, ei mitään, niin ei ehkä ole se tehokkain tapa valaista sitä leikkauspöytää, vaan korvataankin tämä kattolamppu valon heittimellä. Tuottaa poikkileikaukseltaan ympyrämuotoisen valokimpun ja kimpun halkaisia 30 senttimetriä. Kun se osuu kohta suoraan leikkauspöydälle, valaistusvoimakkuus on tämä 1,4 luksia. No sekään ei tässä nyt vielä riitä. Eli tarvitaan voimakkaampi. Eli tarvitaan nyt sitten 9-kertainen valaistusvoimakkuus. Ja nyt meidän pitää tätä valonsädekimppua tässä jotenkin niin kuin, toi koota yhteen paikkaan, tai miten tämä sanotaan oikein, nimenomaan nyt sillä kuperalinssillä. Kuperalinssi kokoaa valinssi, kokoaa valonsäteet, ja silloin se sama kimppu osuukin pienemmälle alueelle, eli se valaistus, valovirta kun on sama, niin valaistus, ja siis valaistusvoimakkuus tietysti kasvaa sinne. Joo, no niin. Siellä on pitkä tehtävänanto. Mä enhän sanasta sanaa sitä tuossa lukenut teille, mutta osaatte lukea sieltä. Täällä on hyvin vielä määritetty kaikki tälle. Työtä sosiaalitsee linssin ja polttopisteen välissä. Eli huolellisesti tehty kyllä onneksi toi tehtävä. Mun mielestä tehtävä lähtee siitä, että sä piirrät kuvan. Ja vähän enempi kuin semmoisen ihan sottokuvan. Ja nyt mulla on tässä sitten kuvana. Ja laitan tuonne vähän isommalla, niin näkee tarkemmin. Ja koska mä oon jotenkin linssejä, tykkään aina piirtää vaakaan, eli valonsäteet kulkee vaakaan, niin mä oon tämänkin kääntänyt 90 astetta. Ja totta kai ymmärrän, varmaankin valoheitin on katossa, leikkauspöytä, vaakataso ja valo tulee näin, mutta on kääntänyt sen siitä sitten näin päin. Eli siellä on leikkauspöytä pysty ja täällä on valonheitin. Eli tilannehan koko tehtävässä vielä kerran on se, että jos ei ole linssiä, unohdetaan se hetkeksi, valonheitin tuottaa sädekimpun halkaisia 30 senttimetriä, säde tietysti 15, mutta halkaisia 30, jos se sinänsä suoraan osuu pöydälle, niin tälle alueelle, siellä on siis ympyrämuotoinen alue, mitä se valaisee, niin valaistusvoimakkuus on se 1,10, mutta siinä 4 luksia. Me halutaan se 9-kertaistaa, ja me kertaistaan se sillä, että me laitetaan tämä kuperalinssi, kokoava linssi tänne. Eli tähän linssiin yhdensuuntaisena tulevat valonsäteet taittuu linssissä niin, että ne taittuu siihen, että ne kulkee tuot polttopisteen kautta. Joten kun pöytä sijaitsee sen polttopisteen linssin jollain tällä välillä, niin me saadaan se sama valonsädekimppu tuohon pienemmälle pinta-alalle, eikö totta? Noin. Eli että se tulisi suoraan, noin, siellä on nyt se valaistusvoimakkuus 1,4 luksia. Nyt kun me saadaan se sama valomäärä oikeastaan vain pienemmälle pinta-alalle, niin me saadaan sitä valaistusvoimakkuutta kasvatettua. Ja tästä päättelystä me lähdetäänkin näin. Eli tuonne me laitoin ne samat suuret vielä. Eli ilman linssiä se on toi valaistusvoimakkuus, me halutaan siis 9-kertainen. Valovirta, mitä täällä on vakio, eli nyt vaan se pinta-ala, mihin se osuu, niin se pienenee, niin valaistusvoimakkuuskin silloin luonnollisestikin pienenee. Ja täältä kun mä laitan, että toi valaistusvoimakkuus isommalle pinta-alalle, niin suurempi valaistusvoimakkuus pienemmälle pinta-alalle. Ja tosiaan se pinta-ala, mikä se siitä valaisee, on se ympyrä, eli PR toiseen, pitkin voi supistaa sieltä pois. Niin saadaan ratkaistua täältä vaikka nyt suhteena. Eli näitten voi katsoa halkasijoita suoraan, mutta voi katsoa tämän ympyrän säteitäkin. Eli tuolla on 15 senttiä säde, tuolla on sitten se pienemmän ympyrän säde. Eli saadaan sitten loppujen lopuksi täältä säteiden suhde, näiden valaistusvoimakkuus. Valaistusvoimakkuus 9-kertaistuu, tänne tulee sitten toi neliöjuuri, niin sitten toi säde kolmin, tai tippuu kolmasosaan, niinhän päin mun pitää se sanoa. Noin. Eli tämä täältä, se oli 30 senttiä, säde 15, tippuu sieltä kolmas osaan, eli 5 senttimetriä, eli halkasia tuolla oli sitten 10 senttimetriä noin. Hyvä. Eli tällainen päättely tähän tulee niin kuin alkuun, tai ei alkuun, tai aika keskeinen osa koko tehtävää. Tehtävä, eli tavallaan ymmärtää sen tilanteen, ymmärtää mitä se kuperalinssi tuossa tekee,
Ja sitten tavallaan tehdä se päättely, että hei, siihen kohtaan se pöytä pitää asettaa, että toi valonsädekimpun halkasia tai säde tippuu kolmasosaan. Sitä kautta me saadaan se pinta-ala 9-kertaiseksi ja toi valaistusvoimakkuuskin 9, tai pinta-ala tippumaan 9-osaan ja valaistusvoimakkuus siis 9-kertaiseksi. Noin, hyvä. Hei, mitä tässä oikeastaan sitten niinku kysyttiin? Niin kysyttiinkin sit sitä, että miten kaukana toi pöytä nyt sit on? Eli kysytään siellä sit vielä joo sitä, että miten kaukana toi pöytä on linssistä. Eikö linssi on pöydästä? Niin päähän se oli siellä muotoiltu, mutta kuitenkin siis tätä etäisyyttä täällä varsinaisesti kysytään. Laitan tuonne koko loppulaskun. Eli tässä vaiheessa, jos ei ihan ollut ehkä suunnitelmaa itsellä siihen punaiseksi langaksi laskun loppuun, sinne joku saattoi ehkä hätäpäissä jonkun linssiyhtälön tietty kirjoittaa jotain siihen koitti. Mutta linssiyhtälöhän tässä ei tarvittu oikeastaan ollenkaan, vaan edelleen, kun oli piirtänyt tilanteesta itselleen hyvän kuvan, niin siitä tulee jo se jeesi, millä tämän saa ratkaistua. Eli loppujen lopuksi tämä loppu sitten perustuu mun mielestä ehkä niin kuin trigonometriaan tai yhdenmuotoisuuteen näihin asioihin. Eli käytännössä tiedän tässä se, että hei, tämä linssin polttoväli 3 metriä, se oli annettu sieltä, kyllä. Ja nyt mä näen vaikka tästä, eli täällä oli se alkuperäinen valon sädekimpun halkasi ja puhutaan nyt vaikka säteestä koko ajan. Säde 15 senttimetriä, sieltä matka tonne 3 metriä, eli siellä on yksi kolmio. Täällä on yhdenmuotoinen pienempi kolmio, toki siellä on sama kulma ja molemmat suorakulmaisia, kyllä ne on yhdenmuotoisia. Mä tiedän jo täältä, että kun tämä tippuu kolmasosaan, niin myös näissä kolmioissa tämä kateetti, tämä matka, mitä mä oon XL mitannut, niin on tästä 3 metristä kolmasosa, eli 1 metri. Noin. Eli on, niin mä oon ihan perustellutkin sitten, että siellä on kolmiot A, B, F ja C, D, F yhdenmuotoiset, niin pystykateettien suhde, tämä tippuu kolmasosa, niin vaakateet myös tippuu kolmasosa. Tätä matkaa ei kysytty, vaan kysyttiin just tätä matkaa, niin se on silloin se 3 miinus, tai niin, toi 3 miinus tämä X, eli 1 metri, eli yksi jää silloin 2 metriä. Noin. Eli nyt mun kuva, vaikka se huolesti teinkin, niin ei nyt ollut ihan, siis ei ole mittakaavaa piirretty, mutta et lasku sitten näyttää sitten sen oikein mittakaavan sinne, eli 2 metriä. Noin. Eli loppujen lopuksi huomaat hyvin paljon päättelyä tässä, eli ei tarvittu linssiyhtälöä ainoastaan linsseistä, vaan se, että kuperalinssi on kokoava linssi, lukee tarkkaan, hahmottelee tarkkaan ton tehtävän, ja se ratkesikin aika vähillä tehtävillä. Ja loppujen lopuksi tässä ei tarvitse oikeastaan laskintakaan, kun tämä menee ilman laskinta ja koko päättely, eikö totta? Hyvä. No niin, mutta sitten. Niin kuin tunnilla on monta kertaa sanottu, että ei se ole koe, ellei siellä ole radioaktiivista eksponentiaalista vähenemistä, tai se voi olla intensiteetin kohdallakin. No nyt oli molemmat, oli intensiteetti toisessa tehtävässä, siellä tehtävässä 15, ja nyt sitten täällä tehtävässä 17 on sitten toi radioaktiivinen hajoaminen. Eli kyllä nämä perustärpit taaskin toimi, eli joka vuosi tietyt tehtävätyypit siellä on toistunut, ja tässäkään ei nyt poikkeusta tänä vuonna ollut. Kysymyksessä on tässä tehtävässä toi fluori, toi 18 massaluku. Tiedetään beta plus hajoava ja puolentumisen aikaista 10 minuuttia. Ja kirjoita tämän fluorin hajoamisen reaktioyhtälö. Eli ihan simppelisti beta plus hajoamista kysytään. Beta plussassa ytimen protoni hajoo neutroniksi, positroniksi, neutriinoksi. Protoni hajoo neutroniksi. Yksi ydinhiukkanen vaihtuu toiseksi, massalukuunhan se ei vaikuta. Eli 18 on edelleen massaluku, mutta protonin hajotessa järjestysluku tippuu 1. Eli järjestysluku 8 löytyy totta kai tuo happi. Positroni emittoituva ja neutriino nyy emittoituva myöskin. Hyvä. Mä oon tälle positronille laittanut tämän merkinnän, mutta kysymyshän on se elektronin antimateriahiukkasesta. Voi laittaa myös sen E ja tonne plus ykkösen yläindeksiksi, se käy myös symboliksi sille. Sitten kysytään sitä, että se voi hajota jollain toisellakin tavalla, sama tytärydin. Eli muistetaan teoriasta, eli beta plussan kanssa niin sanottu vähän kilpailevakin on se elektronisieppaus. Silloin syntyvä tytärydin on sama, mutta elektronisieppauksen yhtälö on siinä mielessä vähän eri, eli tämä epästabiili fluori
ydin sieppaa elektronin oman atominsa sisimmältä kuorelta. Se elektroni siellä ytimessä yhdistyy protonin kanssa ja sieltä muodostuu neutroni ja neutriino. Neutroni toki jää ytimeen, eli sama lopputulema kuin täällä, eli protoni on poistunut ja neutroni niin, syntynyt tilalle. Ja sitten toi neutriino, ainoa emittoituva. Eli siinä mielessä sama tytäryydin, täällä emittoituu positroni, täällä ei, molemmissa emittoituu toi neutriino. Hyvä, hyvin. Siinä mielessä tapahtuu eri, mutta siis toi sama on toi tytäryydin näissä. Ja katsotaan vielä kysymys tarkkaan, eli millä muulla tavalla vastaus olisi elektronisieppaus, mitä tytäratomissa tapahtuu hajoamisen jälkeen. Eli täällä tapahtuu se, että kun täältä oltiin jo atomitasolta sisimmältä, tai kuorelta sieltä, yksi elektroni siepattu, niin silloin täällä on aukko atomitasolla elektronikuorella. Eli se on virittyneessä tilassa, että atomitason virtustila purkautuu. Synnyttäen tietysti sitä tälle tytäratomille ominaista karakteristista säteilyä. Noin. Eli teoreettinen tehtävä ihan mun mielestä suoraan kyllä sieltä lukiokirjoista. Kysytään hajoamisvakiota. Muistetaan, että se on hajoamisvakio puolintumisen välinen yhteys. Puolintumisaika L2 jaettuna hajoamisvakiolla, tai sama toisinpäin, hajoamisvakio L2 jaettuna puolintumisajalla. Kaavaa ei tarvittaisi nyt perustella tai siis johtaa sieltä hajoamisesta, se on suoraan annettavaksi kaavakokoelmassa. Ja L2-arvo tietysti, kun nelilaskimesta ei saa, niin sillekin kaavalistasta löytyy tämä likiarvo 0,693. Jos puolintumisajan laittaa minuuteissa, niin hajoamisvakio on per minuutti, eli 1 per minuutti. Jos puolintumisajan laittaa sekunneissa, niin saa sitten vastaavan 1 per sekunti yksikön. Sitten pitää lukea tarkkaan. Eli just tuntuu, että tämä servakohan juttu on lähes tarkkaan lukeminen. Ei niinkään pitkä lasku, vaan tarkkaan lukeminen. Eli nyt sitten tätä fluorileimattua sokeria tilataan tuottajalta. Se saapuu sairaalaan puolilta päivin kello 12 tasan. Ja silloin aktiivisuus on A0. Alaindeksi 0 toki aina yleensä viittaa alkuaktiivisuuteen, mutta huomataan, missä merkityksestä nyt käytetään, että se on se kello 12 aktiivisuus. Kuljetustuottajalta saapuu ajan pieni T, johda yhtälö lähetyksen aktiivisuudelle sen lähtiessä tuottajalta, eli oikeastaan sille niin sanotulle alkuaktiivisuudelle. Eli tämä kello 12 on se myöhäisempi aika, silloin aktiivisuus A0, mennään siitä ajan hetki T aikaisempaan, eli suurempaan aktiivisuuteen. Normaalisti kun kirjoitetaan aktiivisuuden eksponentin väheneminen fysiikan kirjoissa, A on A0, E potenssi minus lambda T, niin täällä on se alku ja T ja ajan kuluttessa tämä. Nyt unohdetaan noin, ei sekoita niihin alaindekseihin, vaan merkitään vaikka näin päin. Ei laita vaikka alaindeksi T, nyt se on se tuottajalta, kun lähdetään, niin se alkuaktiivisuus se eksponentiaalisesti vähenee. Ja tästä hetkestä ajan T kuluttua nyt on jäljellä se A0. Ei muuta kuin jaetaan e potenssi minus lambda t, ei tarvitse jakaa negatiivisella eksponentilla, vaan silloin kerrotaan positiivisella. Jotta kai tämä nyt voi kirjoittaa suoraan tähänkin muotoon. Eli tästä puolilta päivin tullaan t verran aikaisempaan, niin silloin se aktiivisuus eksponentiaalisesti tietysti kasvaa, eikö totta? Hajoamisvakio kirjoitetaan vielä, että se on L2 per puolintumisaika, koska silloin tuo puolintumisaika tuolla oli. Tuolla oli enempikin annettu tuolla aikaisemmissa kohdissa, niin se on siinä. Eli tässä ei nyt oikeastaan ollut paljon, kuten huomaat, paljon tekemistä, ei ollut paljon tekemistä kirjoittamista, mutta lähinnä nyt koettiin vaan se, että jos joku on tosi vaikka paniikissa, kiireessä, niin vaan sillä A0 alaindeksillä nyt jotenkin koettiin hämätä, mutta eihän mennyt noin helppoihin. Mennä, ei niin. Ja sama jatkuu tässä, eli luetaan tarkkaa, tehdään tarkkaa, saadaan nopeasti, tämä on lyhyt tehtävä kaiken kaikkiaan tehdä. Eli luetaan tarkkaa, tehdään saman tien, avot päästään eteenpäin. Ja sitten siis tehdään se vielä se viimeinen kohta. Eli nyt tässä tutkimuksessa tarvitaan aktiivisuutta pieni a kertaa se A0. Ja tämän merkkiäinen määrän, tämän fluorileimatun sokerijuokseen, sen valmistetaan silloin 12. Oletaan, että se pieni A on 0,20, ja kuinka monta prosenttia alkuperäistä liuoksesta pitää käyttää, jotta
mutta saavutetaan tutkimuksessa kello 13.50 tarvittava aktiivisuus. Hyvä. Eli tutkimusaikana tarvittava aktiivisuus, sijoitan toi tonne, on toi 0,20 A0. Huomataan, että kivasti menee kellonajat kohilleen, kun tämä tutkimus näytteen valmistamishetkestä on tunnin ja 50 minuutin, eli 110 minuutin kuluttua, joka just kivasti vastaa sitä puoliintumisaikaa. Eli kello 12 puoliintumisajan kuluttua tarvittava aktiivisuus on 0,20 sitä A0, joten me tullaan se puoliintumisverran aikaisempaan ajan hetkeen, eli kaksinkertaistetaan se, eli 0,40 A0. Eli puolilta päiviltä, kun meillä on ton verran, siitä se puoliintuu, niin meillä on se kello 13.50 tarvittava aktiivisuus käytössä. Hyvä. Ja tältähän me saadaan nyt suoraan luettua se, eli jos sairaalaan tulee se aktiivisuus A0, me tarvitaan 0,40, siinähän se on suoraan, tarvitaan 40%, eikö niin? Eli taas semmoinen kohta niin kuin enempi päättelyä kuin varsinaista laskua, mitään kaavaakaan ei juurikaan tässä ehkä tarvita, niin sitten on hyvä kirjoittaa silleen se oma päättelyketju nyt selvästi näkyviin, että mitä siinä on päätellyt tämän tilanteen. Noin. Lyhyt näppärä tehtävä. Ei muuta kuin eteenpäin. Seuraavassa menee ehkä aika enempi yhtälöiden kaavojen kirjoittamiseen. Eli nyt sitten tehtävä 18. Oli oikeastaan semmoinen mekaniikan, tai siis no siellä on ympyräliike, siellä on vinoheittoliike, näiden aihealueiden semmoinen peruslaskutehtävä. Laskutehtävä symboleilla, niin siinä ei ollut vaan sitä numerista sijoitusta, mutta nyt sitten vaan kaavana kysytään vastaus tuolla. Hahmotetaan tilanne. Eli lelu narun päässä ja kulmassa alfa pyöritetään ja nyt käsi pysyy paikallaan, eli ei vispaa näin, vaan käsi on paikalla ja täällä sitten vaan narun päässä lelu pyörii. Narun pituus pieni L, venymätön, massaton, eli kaikki nämä perusoletukset on tuossa jo todettu, ei tarvi hirveän paljon kirjoittaa niitä oletuksia siihen vastaustilaan heti. Ja korilla H-maan pinnasta. No sitten, naru katkee, lelu putoaa maahan. Ja kysytään sitten, miten pitkälle se siitä katkeamiskohdasta vaakasuuntaan sitten, mille etäisyyden lelu lentää. Eli siinä mielessä se on niin kaksi vaihetta. Ensimmäinen on se ympyräliikkeen vaihe, ja sitten kun se naru katkee, niin sitten se on ihan vinossa heittoliikkeessä toi lelu. Ja mulla on taas tuossa piirrettynä hyvä kuva tilanteessa, hahmotetaan se tonne. Eli alussa ollaan täällä, eli siellä on se narupituus L. Siellä pyöritetään noin, tuolla se lapsen käsi, se on paikallaan, ja kulmassa alfa, nämä oli annettu. Ja se pyörii täällä, sitten jossain kohtaa mä oon laittanut, että kun se lelu on tässä menossa, tuossa kohtaa naru katkee, ja silloin siitä se lähtee vinossa heittoliikkeessä. Korkeushan on H lattian pinnasta. Hahmotetaan tästä tilanteesta se, että hei, tästä ympyräliikeosuudesta mä tarvitsen ratanopeuden, koska ratanopeus toimii tämän vinon heittoliikkeen, tai onko tämä vaakasuora heittoliikkeen, mutta jo alkunopeutena. Eli otetaan ensiksi ympyräliikeosuus, ratkaistaan toi ratanopeus sieltä. Sen takia tuohon kuvakulmaan ei ehkä sitä voimakuvaa kannata tehdä. Visuaalisesti paremman voimakuvan saa, kun laittaa sen lelu nyt tähän kohtaan. Piirretään leluun vaikuttavat voimat, huomioidaan toki sen paino ja narun jännitysvoima. Jaetaan jännitysvoima komponentteihin, eli vaakakomponenttiin ja pystykomponenttiin. Voimatasapainosta seuraa se, että pystysuuntaan se pysyy täällä tietyllä ratakorkeudella, eli pystysuuntaan voimien vektorisumma 0. Vaakasuuntaan, kun se tekee ympyräliikettä, niin tämä jännitysvoiman vaakakomponentti aiheuttaa sen ympyräliikkeessä tarvittavan normaali kiihtyvyyden. Kirjoitetaan voimayhtälö tonne, eli nyt sitten pystyy nämä narujännitysvoiman pystykomponentti ja paino on yhtä suuret, eli vektorisumma on 0, voimat on yhtä suuret, paino tietysti mg, ja narun pystykomponentti, mietitään onko se sini vai kosini, huomataan, että kulmahan oli tuolta annettu pystytasosta katsoen, ja silloin se kulma voisi piirtää myös tänne, eli tänne pystytasosta katsoen. Ja silloin jos tuon vaakakomponentin sijoittaa tonne, eli täällä on kolmio, joka tapauksessa pystytasosta kulma, niin koskettava kateetti on se kosini kateetti. Noin. Eli otetaan nyt tarkkaan, että mikä kulma huomio oli annettu.
Joo, no niin. Ja voimien summa vaakaan, eli siellä on se narun vaakakomponentti, joka on sitten toisinpäin se sinihkomponentti, ja aiheuttaa sen normaalisuutosen kiihtyvyyden, eli V toiseen per R. Perusratkaisu siinä mielessä narun jännitysvoima halutaan eliminoida, eli ratkaistaan se sen takia tästä ekasta voimayhtälöstä, ja sijoitetaan se tuonne jälkimmäiseen, niin saadaan se narun jännitysvoima eliminoitua. Ja joo, eli noin. Sieltä tulee siniperkkosen, joka on tangentti, tähän suuntaan se kannattaa kirjoittaa. Lelun massa supistuu tuossa kohtaa pois. Tämä me tiedetään, että näin tulee käymään, koska ilman vastusta tässä ei huomioida. Ratkaistaan se ratanopeus, mitä me täällä ollaan ratkaisemassa, kyllä. Ei muuta kuin kerrotaan säteelle ja otetaan neliöjuuri. Meillä on siinä yksi lausike ratanopeudelle. Tässä kohtaa se kelpaa ihan ok, mutta nyt sitten jo lopputulosta varten meidän kannattaa pitää mielessä, että niin, mitä symboleita mä saan tässä käyttää, jos sen verran hypätään sitten tuohon aikaisempaan diaan, eli tehtävän antodiaan, niin huomataan, että hei, mä saan käyttää vastauksessa tätä alfaa, ja se oli määritelty nimenomaan sieltä pystysuunnasta. Mä saan käyttää vastauksessa L, narun pituutta, H, no se tulee siinä heittoliikeosuudessa, ja hei, siinähän ne olikin. Okei. Ja nyt tässä vaiheessa, jos mulla on tämä ratanopeus, niin mulla on täällä nyt tämä ympyräliikkeen säde R. Se oli mun oma apumuuttuja R tonne. Se on melkein tuohon laittavakin hetkeksi, mutta sitä mä en saa lopullisessa vastauksessa käyttää. Joten mä ehkä sitten näppäränä eliminoin sen tässä vaiheessa jo pois. Eli ihan tästä peruskolmiostahan seuraa se, että hypotenuusa, narun pituus, kulma, ympyräliikkeen säde on kulmasta se siintävä kateetti, eli sinikateetti, noin. Eli voidaan tämä jo tässä vaiheessa kirjoittaa tonne R:n paikalle, noin. Ja nyt me saadaan siis toi ratanopeus lausuttuna niiden suureiden avulla, jota me voidaan lopullisessakin vastauksessa käyttää. Eli siellä on L, narun pituus, no putoamiskiihtyys on luonnonvakio, josta saa käyttää, vaikka sitä olekaan erikseen mainittu tehtävä annossa. Eli siellä on se alfakulma. Tänne tulee vähän nyt sitten, kun siellä on tangentti tuli täältä ja täältä tulee sini, ja sitten tulee sellainen mieltä, että hei, pitäisikö tämä vielä avata, tangentti on sini per kosini. No voihan se, mutta se ei nyt mitenkään sieltä ainakaan sievennä mitään pois, niin toi on kyllä sitten ratanopeudelle se sievin muoto. Tämän jälkeen siirrytään toiseen vaiheeseen, eli nyt sitten tähän varsinaiseen putoamisen osuuteen. Eli huomataan, että tämän putoamisliikkeen alkunopeus on pelkkää vaakasuuntaista. Eli pystysuuntainen alkunopeus on nolla, eli se tippuu matkan h-verran vaakaan. Se nopeushan pysyy vakiona, niin kuin tiedetään, kun vaakaa ei ole kiihtyvyyttä. Hyvä. Tätähän matkaa kysytään, eli miten pitkä matkaa se tuosta narun katkemispisteestä vaakasuuntaan lentää. Vaakasuuntaan kuljettu matka, se menee tällä vakionopeudella lentoajan, lentoaika tarvitaan, lentoaika saadaan tuosta putoamiskorkeudesta. Noin. Eli tällaiset kirjoitetaan sinne sitten vielä. Putoamiskorkeus H, eli alkunopeutta pystyyn, kun ei ole, niin sitten matka pystyyn on se puoli kertaa kiihtyvyys ajan neljä. Ratkaisen siitä ajan, siinä on putoamisaika. Ja vaakaan tämän matkan kuljen tällä vakionopeudella, eli S tai X, tästä vaikka on V kertaa T. Nopeuden paikalle otan sen ratanopeuden lausekkeen ja lento- tai putoamisajaksi tämän lausekkeen täältä. Yhdistän samaan neljäjuureen. Huomaan, että putouskiihtyvyys supistuu tuolta pois. Muuta siellä ei sitten supistukaan pois. Mietin, onko se sievin muoto. No on. Onko siinä ne symbolit, mitä mä saan käyttää? Kyllä, H, L ja alfa. Yes. No niin. Tehtävähän on siinä. Eikö niin? Hyvä. Eli kaksosuutta. Mun mielestä on semmoinen peruslasku, eikö niin? Eli niille kiva tehtävä, jotka tykkää tuommoisesta, erityisesti tähän mekaniikan aihealueeseen, mistä tahansa on paljon laskenut sun muuta, niin tämä menee siinä mielessä vähän niin kuin rutiinilla. Toki tässä, kun ei ole sitä numeerista sijoitusta, niin on sitten taas puolestaan se vastauksen viimeistely. Sä katsot, että se on sievin muoto, siellä on vain just ne symbolit, kun saat käyttää ja niin edelleen. Hyvä. Noin. Sitten me ollaankin tehtävässä 19, joka onkin sitten kokeen viimeinen tehtävä. Ja aihepiirinä sellainen, että tuttuakin tutumpi ihan varmaan. Vähän historiaakin siellä taas kerrottu. Ja nyt sitten ehkä tämä tuttu aihepiiri voitaisiin jopa siinä mielessä hämätä, että tehtävä tulee sen takia vaikeaksi, että ei oikein
tiedä, mitä siihen pitää vastauksessa kirjoittaa. Ja toi edellinen tehtävä, jotenkin niin suoraviivainen lasku, niitä on paljon tehty. Mutta sitten kun tämä on perusteoria, ja vielä näin perusteoria, kun nyt on kakkoslain niin kun todistamistehtävä, niin voi tulla tosiaan vaan vaikuttaa, että mitä tähän nyt kirjoitetaan. Eli täällä on kerrottu Newtonin laeista. Taas lukastaan nopeasti, huomataan, että joo, tuttu, mutta katsotaan, ettei siellä ole piilossa mitään tietoa. Ei ollut perusteoria. Newtonin toinen laki voidaan esittää myös tässä muodossa. Se ei ole se muoto, mitä yleensä lukiokirjoissa esitetään, vaan meille lukiokirjoissa tutumpi muoto on se voimien summa on MA. Ja nyt sitten ekassa kohdassahan nimenomaan pitää perustella, että nämä kaksi on sama asia. Ei muuta kuin lähdetään perustelemaan. No niin, lähdetään tuolta. Eli pitää todistaa, että tämä Newtonin kakkoslain tämä esitysmuoto vastaa sitä voimien summa on MA:ta. Ja tässä mistä pitää lähteä, tämä annettu esitysmuoto oli se, että liikemäärän muutos ajassa on se vaikuttavien voimien summa. Liikemäärälle P:lle muistetaan kaava, että se on massa kertaa nopeus. Kysymys liikemäärän muutoksesta, niin muutos on täällä liikemäärä massa kertaa nopeus. Sanottu, että massa on vakio, jolloin muutos ei voi olla massassa, muutos pitää olla nopeudessa, eli massa voidaan ottaa tuohon eteen. Eli voidaan kirjoittaa suoraan, että liikemäärän muutos on massa kertaa nopeuden muutos. Nopeuden muutos ajassa vastaa suoraan kiihtyvyyttä, se on kiihtyvyyden määritelmän mukaan. Noin, ollaan maalissa. Voimien summa on MA. Kaavat siis vastaa toisiaan. No niin, pari pistettä tuli siitä. Toki tämä on ehkä semmoinen kohta, että se on meidänkin teoriassa kirjoitettuna kyllä auki, mutta sitten se on eri ja se on kanssa lukenut siinä, kun siinä on vähän se kohta, että on niin helpot asiat täällä. Mutta kyllä se kaikissa kirjoissa meidänkin teoriassa ihan suoraan ton näköisenä on. Hei, sitten jatkuu. Vähän enempi pisteitä 18 tässä jälkimmäisessä kohdassa. Eli kaksi kappaletta liikkuu toisiansa kohti vastakkaisuuntaisesti törmäävät. Osoita käyttämällä yhtälöitä, että systeemin liikemäärä säilyy kappaleen törmäyksessä. Eli tässä lähtökohta on tavallaan ehkä se, että taas, että sen takia vaikeampi, kun yleensä meillä on, kun me tiedetään se fysiikan lakien mukaan, että liikemäärä säilyy. Ja sillä perusteella me lähdetään laskemaan jotain kappaleen loppunopeuksia tai mitä sitten ikinä tehtävässä onkaan. Ja nyt kun tämä on sitten taas se, että hei, me pitääkin todistaa tämä perustuloksen voimassaolo, niin sen takia tiedän, niin voi olla vähän hankalempaa toi. Siellä on, tarvitaan, nyt on kakkosta, nyt on kolmosta ja muita voimia ei tarvitse huomioida. Jos tässä pääsee alkuun, niin tässä melkein pääsee loppuunkin. Ja tässä kun on kuitenkin 8 pistettä jaossa, niin ehkä tuo iso pistemäärä myös vähän viittaa siihen, että nyt kirjoittelet niitä välivaiheita sinne aika paljon perusteluja, saat sen siinä mielessä täydelliseksi ton tehtävän. Eli ihan kaksirivinen vastaus, tähän ei varmaankaan tuota sitä 8 pistettä. Eli tähän nyt vaaditaan niitä välivaiheita myös sitten mukaan. Ja lähdetään tuolta. Eli kappaleet on A ja B. Toinen vaikuttaa toiseen ja toinen toiseen. Nyt on kolmoslain mukaan yhtä suurilla, mutta vastakkaissuuntaisilla voimilla. Eli tuonne mä oon kirjoittanut ne, laitetaan se tuonne. Eli tämä on vaikka kappaleeseen A vaikuttava voima ja toi on kappaleeseen B vaikuttava voima. Eli B vaikuttaa A:han ja A vaikuttaa B:hen yhtä suurilla ja itsesarvot pois vastakkaissuuntaisilla voimilla. Eikö niin? Eli tässä lukee, että ne voimavektorit on vastakkaissuuntaiset. Hyvä. Sitten kirjoitetaan se voima. Jompana kumpana, eli tuonne voi käyttää suorilta tätä muotoa. Sitten tulee vähän lyhyempi, mutta mä oon nyt käyttänyt pidemmän kautta, eli käyttänyt tätä muotoa. Ja nyt käytännössä mä teen sitten vielä tämän todistuksen uudestaan tässä kohdassa. Mutta ei ole väliä, molemmat käy. Eli suoraan voit tuon kirjoittaa, pääset vähän lyhyemmin, tai sitten lähteä tästä vähän niin sanotusti tutummasta kohdasta. Eli kappaleeseen A vaikuttava voima on A:n massa ja A:n kiihtyvyys, siis voimien niin kuin näin, ja kappaleeseen B vaikuttava voima B:n massa ja B:n kiihtyvyys. Kiihtyvyys molemmille kappaleille, kappaleen nopeuden muutos per aika, kyllä täällä, ja täällä on tiukasti se miinusmerkki eessä. Avataan noi nopeuden muutokset täältä, tai siis aika voidaan supistaa pois, avataan noin nopeuden muutokset, eli A:n nopeuden muutos, loppunopeus miinus alkunopeus. Ja sama juttu täällä. B-nopeuden muutos, loppunopeus miinus alkunopeus. Ja nyt kun tämä on tämmöinen teorian todistaminen ja huomataan tosiaan vielä tämä, niin kaikki vektorimerkit kohdallaan. Pidetään nyt tässä merkinnät tosi selvinä. Eli vektorimerkit, deltat, kaikki, alut, loput. Ne on nyt tärkeitä tässä. Tämän jälkeen, kun on
muutos, loppu, miinus, alku, avattu. Avataan sitten sulkeet, eli kerrotaan massalla ja tuolla toisella puolella massa B:llä, kyllä. Eli sitten on vaan avattu sulkeet tuolta, näin. Ja tuolla sama juttu, ei sekoilla, miinus, miinus on plussa, kyllä. Sen jälkeen ryhmitellään, eli nämä, missä on tämä alkunopeus, eli toi B:n massa ja B:n alkunopeus, ja täällä on A:n massa ja A:n alkunopeus yhtälön samalle puolelle. Laitetaan toi vaikka tuonne, no niin, ne on molemmat sitten positiivisia. Ja sitten täällä, missä on loppunopeus, niin tämä negatiivinen samalle puolelle, sitäkin tulee positiivinen. No, eli ryhmitellään se vaan niin, että siellä on ne alkunopeudet toiselle puolelle, loppunopeudet toiselle puolelle. Huomataan, että A:n massa ja A:n alkunopeus on A:n alkuliikemäärä, B:n massa ja B:n alkunopeus on B:n alkuliikemäärä, A:n massa ja A:n loppunopeus A:n loppuliikemäärä ja B:n massa ja B:n loppunopeus B:n loppuliikemäärä. Joten kun täällä on A:n ja B:n liikemäärien summa alussa, mä voin kirjoittaa sen vielä vaikka näin, koko systeemin liikemäärä alussa, ja tuolla on myös A:n ja B:n liikemäärien summa lopussa, eli koko systeemin liikemäärä lopussa. Siitä mä voin todeta jo sen, mitä piti todistaa. Ups. Eli liikemäärien summa alussa on liikemäärien summan lopussa. Toki tostakin voi vielä jatkaa niin, että ottaa tuon loppuliikemäärän yhtälön eteen, vaihtaa sinne etumerkiksi miinuksen, ja silloinhan täällä lukee, että loppuliikemäärä miinus alkuliikemäärä koko systeemille, eli koko systeemin liikemäärän muutos on nolla, ja kun koko systeemin liikemäärä ei muutu, niin silloin se säilyy, eikö totta? Noin. Eli myöskin sen voisit vielä jatkaa tuohon muotoon, mutta kyllä se tuossakin tietysti on jo siinä muodossa, mitä siinä pyydettiin tekemään. Noin. Eli tuttuu kaavan pyöritystä, ja tosiaan tässä se, kun on 8-pistejaossa, niin nyt piti olla kyllä vektorimerkit, deltat, kaikki nämä merkinnät tosi tiukasti kohdallaan, jotta siitä sitten ne pisteet tuli. Hyvä. Noin, mutta hei, nyt me ollaan lopussa. Eli siellä oli kaikki tehtävät, kuten huomattiin, niin no, aika tyypillinen koe, eli ne tietyt aihealueet, tietyt tehtävätyypit, melkein copypaste muutamia aikaisempia. Ehkä tämä viimeinen tehtävä oli semmoinen, mitä aikaisemmin ei ollut niin ollut, ja tämmöisiä niin perusteorian niin kuin todistamistehtäviä sitten sellaisenaan. Hyvä. Mutta ei mitään, kiitoksia kun jaksoit seurata kaikki tehtävät, ja toivottavasti tässä oli vähän iloa ja apua sulle sinne tuleviin lukemisiin.